Kiitos ja vielä kerran tervetuloa Tommi. Kiitos. Tommi, puhutaan vähän siitä, mitä sä teit viime kesänä. Sä teit mainoksen. Mä luulen, että sä et tee mainoksia. Ei, mutta nyt tää tuotit olitte luoneet niin loistavan tuotteen, että en mä voinut kieltäytyä. Aivan. Me nimittäin päätimme lanseerata aurinkorasvan, jolle Tommi Korpela antaa kasvonsa. Ja jos Tommi Korpela on kuin Baywatchin David Hasselhoff, niin pitihän mainokseen saada myös Pamela Anderson. Ja kukas muu Pamelaksi sopisi paremmin kuin Henna Kurhinen? Minä esitän jälleen mainoksen tuottajaa. Henna saapuu paikalle ja tapaa kuvausryhmän ja vastanäyttelijänsä. Mutta mitä tapahtuu, kun taiteilija Korpela osoittautuu ärsyttäväksi diivaksi? Kiukuttelua tulee muun muassa sikareiden puutteesta, kylmästä rasvasta, liian kovasta frisbeestä, jalkoja pistelevästä hiekasta jne. Lisäksi Korpelaa hermostuttaa fakta, että hänen on pitänyt tuoda kuvauksiin rakkaimmat aarteensa, nimittäin 2 kovalla työllä ansaittua Jussi-patsasta. Baywatch my ass. Voinko mennä vaikka oikein autoon lämmittää? Joo, tuossa Skandia rentiauto, voit mennä siihen. Jos joku tulee laittaa sen käyntiin. Siis kuvataanko me suoraan? Näkyykö tässä jalat? Kyllä tässä näkyy jalat, hei Tommi, et sä voi. Ääni! Pura käy. Käy! Kamera! Käy! Ois kyllä tosi kiva, jos sillä kun juokset ihan kunnolla niin kuin lenkillä oli sitten. Elikkä ei tarvi näytellä sitä hidastusta, me tehdään se hidastus sinne sitten jälkeenpäin. Joo, kiitos! Mari, radiopuhelin ei toimi, vaihda patterit siihen tai jotain. Mutta tietysti mä ymmärrän ton oikeasti, jos joka päivä tekee tätä työkseen tälleen ja on näyttelijä oikein kunnolla, niin silloin niin kuin vaatii tiettyjä sellaisia perusasioita, mitkä pitää olla kunnossa. Ja seuraavaksi Jussi-patsas tipahtaa. Vittu! Patsaat ovat halpoja kipsijäljitelmiä, mutta sitähän Henna ei tiedä. Mä voin kerätä niitä kanssa. Voi ei. Toi oli toi Jussi-patsas. Ei herra jumala. Siis eikö toi ollut toi Jussi-patsas, minkä toi voitti? Vittu, jos se tulee tänne, niin tää on raivon kohtaus. Se varmaan lähtee pois paikalta. Istutaan alas hetkeksi. Jos te sanotte nyt, se ottaa hatkat, se lähtee menemään. Niin. Voiko sen tehdä viimeisenä sen kuvan? Se on muutenkin viimeisenä se kuva. Mua niin säälittää, kun toi Tommi on niin ihana ja tommonen hyvä tyyppi. Ja sit se muutenkin niin kuin jotenkin se on vittuuntunut näihin kuvauksiin ja sit vielä toi. Mutta oli ihan silkka vahinko, kyllä säkin näit niinku. Ja ole hyvä! Kriisipalaverin jälkeen kamera pyörii. Henna pitää suunsa kiinni ja jatkaa kuin mitään ei olisi tapahtunut. Mutta kuinka kauan Hennan pokka pitää, kun lisää ongelmia seuraa? Mulla on tänään tämmönen kaikki kelpaa päivä. No. Mä oon yleensä semmonen vähän negatiivisempi enemmän kuin positiivinen. No mut mä hoidan tänään sen nega. Eikö sä oikeesti Tommi osaa heittää? No en mä vittu tämmöstä lätkää on heitellyt. Missä sä teet? Eihän siinä oo mitään noita... Sanoit sinne sitä avokadoa eikä... Tää pähkinäöljyä eikä mitään noita... Tuleeko sulla joku punainen läiskä? Pähkinäistä saattaa tulla... Se tästä ei mulla paha, mut voi niinku... Mä oon vähän allergia. Okay. Joo. Ja ole hyvä. Henna levittää aurinkorasvan juuri niin kuin pitääkin. Mutta mitä tapahtuu, kun pähkinäallergia nostaa Korpelan diivan elkeet huippuunsa? Okei, kiitoksia. Se oli siinä. Varmaan, että siinä ei ollut mitään pähkinää tai... Pyyhitään se varmuuden vuoksi heti siitä selästä pois. Pyyhi kaikki pois. Meneekö se ihan sattukseen oikeesti? No ei, sato mut kutissa. Kutittaa. Missä se pyyhe, mihin sitä pyyhittiin? Pyyhi nyt vaikka tuolla. Sehän menee ihan punaiseksi jo. Pyyhit kaikki pois, mitä sä saamista. Tommi, anteeksi, roikkuu tämmönen. Tää on tässä jotain vaniljaa, tiedätkö, kookosvaniljaa. Ajattelin, että siinä on jotain vaniljaa, mutta... Vaniljaa, kun mä sanoin pähkinää tai jotain avokaa.
Se on kookospähkinä. Ei kookos ole, ei se ole pähkinä. No onhan saatana kookospähkinää. Ai. Se on nyt ei varmaan ei auta oikeesti yhtään. Älä vittu nyt sinä, kun mä tiedän, mulla on ollut ennen. Vittu, tää on kyllä semmoista jählää. Vittu, tää ihan perseestä. Vittu, mä oon täällä paleltu saatana 2 tuntia. Mä olen pahoillani, mutta siinä ei sanottu yhtään mitään siitä, ihan oikeesti. No mutta sä olisit voinut ottaa selville, että mitä siinä aineessa on. No tiedän, että siinä ei ole sitä mitä, kun se on nimenomaan tarkastettu, että ei ole. No mistä mulla saatana tulee tää selkä sitten? No ottaa se saatana viimeinen kuva vielä. Tuo mulle jotkut housut nyt. Sä et hakenut niitä sikareita, tuo edes housut. Mä oon tosi pahoillani, että mä levitin sitä niin paljon, mutta mä en tiedä. Ei se sun vika, se on näiden kaikkien muiden vika. Ei se... Ihan turha sä itket siinä, ei se mitään hyödytä. Hei, tehdään nyt vaikka vittu palais puhki. Tässä on Tommi. Seuraavaksi on aika nostaa särkynyt Jussi-patsas pöydälle. Paineet kasvavat. Kestääkö Hennan pokka vai paljastaako hän syyllisen Tommille? Meillä on nyt vaan yksi patsas. Tää on. No mut kuvat, mitä? Tää toinen patsas on mennyt rikki nyt. Mitä rikki? En mä tiedä, se on varmaan mennyt kuljetuksessa tai jotenkin. Jos se ottaisi vaan yhden. Siis sinä oot näytöstä. Se on varmaan tää kova osuma. Se oli tässä pehmustetussa. No ei vittu mitään. Tule lähettää vittu tonne nyt sit saman tien. No mä en tiedä mitä siinä on. Hommaa tää on. Mä en tiedä. Täällä on tämmönen kova levy ollut tässä. Vitu napina, sä hommaat mulle uuden tommosen saatanan patsaan. Mä voin ostaa sulle uuden. Ei, se on tulossa kyllä. Mutta tää ei oo kyllä yhtään niinku, tää ei oo mun vika. Voin no ihan vittu, sanoa. kenen vika? No en tiedä, saatana, sinä sen oot tänne tuonut. Joo, mutta mulle ei tarvitse huutaa. Mä en voi sille mitään. Mä en... Mä huudan sulle just saatana niin paljon kuin mä haluan. Joo. No. Mutta sä oli tässä nyt. No hän rikkoi sen. Minä en tiedä tästä. Mä en oo ollutkaan siellä. Anteeksi? No mä näin, että se oli rikki. Mä näin, kun sä tiputit sen. Se oli rikki, kun mä tulin sinne. Kukaan muu ei oo täällä ollut. Kuka vittu se nyt on rikki? No minä en ainakaan ole sitä. Mä en oo koskenutkaan koko laatikkoa. Sä nostit sen ja se tippui sun kädestä. En mä oo avannut tätä laatikkoa, koska tää... Mä tiesin tosta. Mä näin, kun se tiputti sen. Mä en oo Niin. No joo. Älä nyt ainakaan valehtele. Toi ei oo kivaa. No mutta mä en... Joo, mutta mä haluan nyt tietää, kuka sen on rikkonut, saatana oikeesti. Se on siitä vastuussa ja se hoitaa mulle toisen. Mä sanon nyt ihan suoraan, että mä oon tullut tänne teitä auttaa. Mä en oo sitä rikkonut. Mä näin, kun hän tiputti sen. Sä nostit jotain sieltä laatikosta ja sä tiputit. Noniin. Mä annan nyt Hennalle Jussin maailman parhaasta piilokameraohjelmasta. Me ollaan vedätetty sua. Siis... Eikö mikä juttu tää nyt oikeesti on? Ei tää on Tommin oikea. Mä Jussi-patsaat, vittu tosi vittu hieno Jussi. Mut saanko mä pitää tää? Pussaa sitä. Onks sun selkä oikeesti pitää? No jumalauta. Mulla ei oo mitään kiirettä, sun pitää lähteä jostain. Ei pidä, mä keksin kaiken. Ei jumalauta.
Tom Oil. Menestyjille.